No perkeleen, saatanaan, vitun, paskaa perkele, paskaa puhelimessa, saatana, saatana, perkele, saatana, taas on plussaa, perkele, saatanaan, saatana, saatana. Minua vituttaa persen reikä, perkele. Mutta tuolla puolitoista astetta on, kun puoli astetta on plussa. Ei saatana kumminkaan persesilmä, perkele. Sitä kun se lutkuttaa oikein lutkuttakaa perkele. Ei munaa lutkuta, eikä sukuelintä, eikä karvaista ylävittujakin olen nähnyt. Säähavainnoitsijat ja kirkko ja uskonto on perseestä. Puheluni on perseestä. Systeemi on perseestä. Ja sitten sellainen jutska vielä, että haistakaa saatana säähavainnoitsijat niin pitkä paska kuin Itämeri.